Ja tästä voi sanoa, että tämä on lapsiperheen unelma. Lähde mukaan kattoon, mä kerron miksi. Tämä oikeastaan aloitetaan tästä pihasta. Ihan jäätävän suuri piha, missä on lapsilla tilaa leikkiä. Ja naapurina englanninkielinen päiväkoti. Mut hei, lähde mukaan, mennään kattoon sisällä. Morjesta. Mä oon Markku Mutanen ja tervetuloa tutustumaan viihtyisään kolmioon Neulapadon tielle. Tämä on Asunnot Live ja lähdetään katsoa, millainen asunto tässä on kyseessä. Tähän kiinteistöön on valmistunut linjasaneeraus 2018 ja kurkataanpa ensimmäiseksi läpi pesuhuoneet ja vessa. Mennään katsomaan. Tässä kohteessa kylppäri ja vessa on erillään, mikä mun mielestä ainakin näin perheellisenä on aika kiva juttu. Nämä on tosiaan 2018 linjasaneerauksen jälkeen valmistuneet ja käytännössä uudet. Perheellisenä mä tiedän erillisen vessan ja kylppärin merkityksen. Mä oon aika varma, että tämän asunnon uusi omistaja tulee myös arvostamaan erillistä kylppäriä ja vessaa. Ja eteisestä talon pohjoispuolelle löytyy keittiö, mikä on käytännössä uusi. Edellinen asukas ei ole tätä juurikaan ruoanlaittoon käyttänyt. Ja tosiaan lapsiperheen unelma sanoisin, jättimäinen leikkipiha verrattuna 2000-luvun rakentamiseen. Ja tässä on keittiössäkin mukavasti tilaa. Kodinkoneet on siis todella hyvässä kunnossa. Ja täällä on myös kaasuputki. Jos sä oot erityisesti kokkailun ystävä, niin tänne on mahdollista tehdä myös kaasuhella. Ja joo, keittiöön mahtuu myös keittiön pöytä. Ainakin itse tykkää olla keittiön pöydässä, kun toiset kokkaa. Kokkaatko sä täällä seuraavana? Ensimmäinen makuuhuone on tänne sisäpihalle päin ja tää on todella rauhallinen. Vaikka tää on ensimmäinen kerros, niin tää ei kuitenkaan ole maan tasalla. Ja 60-luvun tyyliin, niin makuuhuoneissa näissä on myös tilaa. Tänne mahtuu muutakin kuin sänky. Ja olohuone, mennään katsoa. Täällä on tilaa viihtyä, viettää iltoja. Ja niin, miksei päiviäkin. Etelä, niin kuin auringon suunnasta näkyy, tällä puolella taloa ja läpi talon asunto, niin toisella puolella pohjoinen. Lasitettu parveke, mennään katsomaan. Joo, ja näin maaliskuussa, niin näin aurinkoisella säällä, niin mikäs täällä on viettää aikaa? Parkkipaikoista kysytään usein, eli tuossa on 24 tunnin paikkoja vapaana. Mä oon nyt täällä pari kertaa käynyt ja siinä on ollut aina vapaana paikkoja. Ja isännöitsijältä kuulemma on saatavissa sitten oma varattukin paikka. Täältä mennään katsoa toinen makuuhuone. Tulkaa mukaan. Ja toinen makuuhuone löytyy täältä eteläpuolelta. Täällä on kaapeille tilaa, sängylle tilaa ja mukavat maisemat tänne toiselle puolelle päättyvän tien varteen. Eli tässä ei sinällään ohikulkuliikennettä ole. Mun mielestä tässä 60-luvun arkkitehtuurissa se juttu on siinä, että tämäkin 68,5-neliöinen kolmio, niin tämä on todella tilava. Käytiin katsoa äsken toi toinen makuuhuone, olohuone. Ja tämä varmasti tämä tilantunne pitkälti johtuu siitä, että eteiseen, siihen pitkään hallinnomaiseen käytävään, ei ole tuhlattu sitä turhaa tilaa. Niin. Ja lisäksi täältä löytyy muuten vaatehuone. Käydään katsoa vielä se. Myönnetään. Tänne mä laitoin kuvausten ajaksi kaiken ylimääräisen piiloon. Mutta niin tuu tekee sinäkin. Ja tänne hyvä laittaa ne
ylimääräiset romut tieltä pois.